740 olisi tänään tarjolla. Täällä on kirjekuori. Mä voisin avata tän kirjekuoren. Okei, mua oikeesti jännittää. Niin muakin tällä hetkellä. Nyt mua oikeesti, siis mua jännittää ihan sairaasti. Kuinka monta prosenttia jääkuori on veden pinnan alapuolella? Ei vitsi. Mä en tiedä mitä sanoo. Ja kilahtaa se! Onneksi alkaa, sä oot voittanut 2 lippua Ariana Grande keikalle! Se on oikee hangi! Eikä! Kyllä! Sulle lähtee 740 euroa!